Salomaan jalasta yli ja rangaistusta jäljellä. Minuuttia 8 sekuntia. Laaksonen laittaa palloa liikkeelle. Venäläinen siinä maalin kulmalla Laaksoselle. Sitten laukaus. Ja se näytetään käyneeksi maalissa. Me varmasti päästään täältä sitä tarkkailemaan sen tarkemmin. Laaksosen siitä laukoo. Laaksosen katsotaan. Se on Laaksosen 8. maali tällä kaudella. Tästä nähdään. Laukaus lähtee. Yläriman kautta menee. Pomppaa sieltä takaisin. Ja siitä tuomari näyttää heti keskelle. Menee siihen Backbergin logoon niin sanotusti. Sitten Sarjola. Sarjola laukoo ja Sarjola tekee maali. Kangasmäki siirtää siinä Sarjolalle ja nyt on sitten Kangasmäellä ja tuomarilla siinä jotain keskenään puhuttavaa. Kangasmäki joka tapauksessa syöttää Sarjolalle siihen aika yksiniittisesti siihen Sarjolalle. Jää tilaa siihen, koska siinä Hawks lähtee jo vaihtaa ja Sarjolalla on kyllä sellainen laukaus, että eipä tuo. Oma erittäin hyvä laukauksen. 12 plus 5, 17. Siinä on hyvin Hietanen vastassa, Trekse, Oksanen ja maali. 24-53. Hietanen hyvin vastassa. Treksen kautta sitten Oksaselle. Ja no se on sitten toinen mies, jota ei kannata tuohon keskelle jättää vapaaksi. Jere Oksanen tööttää siinä sitten 2-1 KV-johtoon tänään. Eli siinä Hietanen tulee hyvin vastaan. Pallo menee Trekselle ja sitten on siinä Oksanen siinä keskellä. Ja Hofström ei ehdi väliin. Ja näin sitten Jere Oksanen 20 täyteen tämän kauden divarissa. Sinne menee erittäin hyvä laukaus. Ja maalin eteen Puustinen yrittää pudottaa tänne Sarjolalle. Se tulee kuitenkin vähän kauas. Ja siitä Sarjola pyrkii kääntämään nopeasti eteenpäin. Se osuu Kurttiin ja sitten se menee Isometsälle. Isometsä seisoo siinä maalin edessä ja reagoi kyllä nopeasti ja läväyttää siitä 2-2. 39-06. Tässä nähdään vielä uudestaan. Sarjola lähtee kääntämään sinne ylös. Kurtti tulee vastaan ja pallo menee suoraan siihen Isometsälle, joka täräyttää siitä sitten sydämensä kyllyydestä. 12 maalin tällä kaudella. Vapari Hawksille. Siihen menee Niinikoski antaa. Laaksonen siinä. Samoin siinä Hofström. Hofström laukoo. Hofström tekee maalin. Se tulee sieltä KV-muurin läpi ja menee Jokelan jalan yli. Ja takakulmaa 2-3. 42-06. Tässä vielä uusintana. Niinikoski pelaa sinne Hofströmille ja ei siinä mitään sen enempää asetella. Se tulee sieltä KV-muurin läpi. Rangaistusta Vanhanen tulee. Andersson saa pelattua pallon siitä eteenpäin. Nyt on Oksasella tilaa. Oksanen laukoo 3-3. Jere Oksanen, toinen maali tänään. Menee siitä etukulmasta Backbergin ohi 3-3. Ja se on 55-45. Niko Andersson siinä puhaltaa pikkusen, mutta kyllä kannattaa puhaltaakin. Andersson tuossa laitotta hyökkäystä liikkeelle. Aika suoraviivaisesti mentiin. Ja Oksasen laukaus tulee siitä Jaakkolan ohi. Ja Backbergin ohi menee sinne etukulmaan. Laittaa sisään Rystyltä. Salomaa eilen oli pelitilanteessa rankkaria ampumassa. Silloinkin meni. Pohjanmaalta pallo karkaa, menee taaksepäin. Ja se vihelletään poikki, näytetään, että sitä ei hyväksytä. Enpäs tiedä. Aika suoraviivaisesti mennään. Katsotaan, mitä Rajala keksii. Lähtee Kämmeneltä yrittää. Ja se menee ohi siinä itse asiassa. Hawks kassareista Vuorenjuuri, Toni Vuorenjuuri. Hyvin siinä Jokela mukana. Jokela viimeisen asti seuraa ja siinä sitten vasta ihan viime hetkellä komittoituu, torjuu. Ja nyt näin, mitä Mäkelä nyt sitten keksii. Lähtee laukoon, Vuorenjuuri sen poimii sieltä kädellä. Eikä vieläkään muita onnistuja Salomaan lisäksi. 88 Antti Aarnio. Aarnio ei lähde kikkailemaan. Laukoo sinne ylänurkkaan ja näin ollaan tasatilanteessa 3 laukojen jälkeen. Se
Segerman lähtee sieltä kämmeneltä viemään. Vuori juuri siihen tulee vastaan ja peittää tuon laukauksen. Näin ollaan siinä tilanteessa, että Hawksella nyt sitten yrittää omaa ratkaisua. Jussila tekee täsmälleen sama kuin edellinen lauko ja laukoo sinne ylänurkkaan ja aika koruttomasti sitten menee. Tällä hetkellä nyt sitten se tilanne, että Oksasen pitäisi tästä laittaa. Hänkö sitten vielä tuohon viimeiseen Hawks-laukoja vuoren juuri maalissa. Oksanen laittaa ohi ja näin sitten Vuorenjuuri torjuu Hawkselle tuon bonuspisteen. Eli rangaistuslaukauskilpailulla, tai voittolaukauskilpailulla siis Hawksille tänään lisäpiste, KV:lle yksi piste. Ja näin Hawks siellä sitten sarjan peräpäässä hiukan tuota omaa asemaansa todennäköisesti entraa. Katsotaan vielä. Täytyy muistaa, että Liminka tänään voitti. Ja nyt kun Hawks tänään kaksi pistettä ottaa, niin se nousee.